No niin, se olisi Mubek tässä taas, terve. Nyt pelataan sen Farming Simulator, eikä ole. Pelailtais Cutland Cropsia, tarkoitan. Tää jotenkin tulee Farming Simulatorin tässä meille. Tää on siis selvä Farming Simulatorin kilpailija. Ja mä oon tässä testimielessä, tässä on ollut kaiken näköisiä ongelmia, että mä oon saanut tän toimimaan. Nyt tää näyttää pelaavan paremmin. On kaksi automaattista kärrykuskia tässä ja oltaisiin maissia tällä hetkellä vääntämässä. Ja tuo pitää ratista nyt vähän hässusti tää äijä tässä, mutta ei siinä mitään, niin pelaillaan tosiaan tätä ja ei siinä. Korjataan tätä maissia. Mähän viimeksi kun mä tein tästä tämän videon, mä en tiedä minkä takia tästä ei niistä kuulu ääniä tästä. No eteenpäin kuuluu. Tässä on vähän hiljainen ääni tässä. Lasketaan tuo pöytä ja laitetaan tuo pyörimään. Siis mulla oli tämän pyörittämisen kanssa ongelmia. Mä oon käynnistellyt ja asentanut peliä uusiksi ja kaikkea. Tämä on siis aina vaan täysi demoversio ja näin päin pois, mutta hyvä kun tää on automaattinen tuo, siis säätää tuon torven ja kaikkea, niin automaattinen kuski ja kaikkea, tai no automaattinen, siellä on nyt niin kuin tietokonekuski. Ja kyllä on helppoa, ettei tarvi kuin päästään menemään ja katsoa, kun maissi kaatuu. Ja pelataan nyt tästä kuvakulmasta. Mä tuossa ennemminkin yritin siis kuvata tätä itse asiassa. Ja se meni sikäli muuten paremmin, mutta tämä peli ei toiminut. Tämä peli ei tykännyt toimia, niin sen takia mä nyt on sitten, mä kuvailen nyt niin kuin uudestaan ja mä jätän sen laittamatta täysin YouTubeen ja näin päin pois. Mutta siis tämä peli on jotenkin niin kuin niin mahtava. Tämä peli on näin niin kuin niin mahtava, näin kun tämä toimii, niin siis täällä voi upota peltoa niin kuin nytkin, niin tää vähän kuopii enemmän. Pitää muuten laittaa neliveto päälle. Ja sen saa laitettua tuolta vedettyä, vaikka se on kolmosen. Ja nyt kun mä painan kolmosta, niin pitää mennä neliveto päälle nyt. Ostetaanpas muuten tuo pöytä, se on nyt tyhjä. Katsotaanpas, täällä menee sitten nelivetokytkin tuossa, tuolla on kytkin tossa kohtaa. Siitä saa tästäkin painettua. Niin nyt sen pitäisi olla päällä käsittääkseni. Ja sitten kun painaa kolmosta, niin kyllä. Pistin se siihen kolmoseen. Nyt pitäisi olla neliveto päällä. Mennään pakilla tästä vähän ja toivotaan, että se kärrykuski ajaa eteen. Ei ainakaan nyt vielä ajanut. Koitetaan. Näyttää toimivan nyt mukavasti. Mä en tiedä mitä mä siinä enemmän mokasin. Laske nyt se pöytä sinne vaan. No niin, hyvä. Tosiaan tää on täysi alfa-vaihe ja tätä ei vissiin muut pelaajat voi oikein vielä ladatakaan. Anteeksi kun te ette voi käsittääkseni. Tuolla oikealla alhaalla lukee Tech Demo 0094 versio. Ja näin, että niin kuin sanottu, tässä on vielä hyvinkin bugeja ja tämä on niin kuin meille videontekijöille sanotaan tosi vaikea ja haastava tehdä loppuun. Tai sitten tehdä loppuun, kun siis kuvata, koska tämän kanssa on niin paljon ongelmia. Jännä kun näin ei leikkaa tuosta kohtaa. Mutta olkoon nyt. Mulla on automaatti, siis moottorin käynnistys manuaalinen ja käsijarrua. Ja no nyt on kyllä kärrykoski tiellä. Mä säädin noita peiliäkin, niitä saa kun kontrolloi, voihan niin saa tästä painettua aktiiviseksi ja saa säädettyä sitten sieltä. Ja siellähän on, näkyy Class Action ja näkyy siellä kärrykoski. Siellä ajo sitten niinku Pebbuhun, että mutta ehkä se kärrykuskikin sieltä oppi, ettei ei ajeta sinne, kun minä peruuttelen. Ehkä ei pitäisi ajaa tällä tyylillä kärrykuski on, että ei nyt sillä lailla käännytä. Nostetaan peiliä vähän tosta noin, että nähdään siitä vähän paremmin ja voitais pysähtyä ja kääntää peiliäkin vähän vielä ehkä noin ja kyllä tämä tästä. Kumpikos toi toinen kärrykuski on tuossa toisella pellolla. Meillä on kaksi kuskia. Kuka kärrykuski tulee, jos mä menen tänne näin? Kuka kärrykuski tulee, jos mä tuun tähän näin ajamaan? Minkä tää yrittää tätä ajaa? Tuonne kärrylle. Okei. Ihan testimielessä haluan koittaa nyt. Vähänkö lentää kaaris, mutta osuu se osaksensa sinne ainakin. Nyt menee kyllä vähän. Kärrykuski, hei. Oh no, mulla ei kamera jostain syystä kuvan. Yksi. Oh no, mulla ei kamera kuvannut jostain syystä. No voihan kakkea.
Tuosta voisi kutsua kärrykuskia paikalle. Kärrykuski, sieltä tulee tää toinen. Pysähdytäänpä nyt, ettei tää nyt vedä sinne enempää kuin tuonne toiselle kärrylle nyt oikein. Ei nyt oikein meinaa mennä, anteeksi mun oli... Siis, voisiko tää nyt mennä tonne toiselle kärrylle toi torvi? Mitä tää tekee? Dismiss trailer ja pause trailer. No niin, nyt se kääntyy tonne toiselle. Nytkö pitää mennä sinne kärrylle? Siellä tuu tavaraa. No niin, sieltä niin. Hyvä, homma toimii. Paremmin ainakin kuin mun kameran päälle laittaminen. Upsis. No, onneksi näitte sentään tätä peliä, että... Niin kuin sanottu se ennemmin, kun mä tuossa kuvailin tätä videota, niin... Siinä sentään toimi nämä mun kuvailut, mutta... Itse peli ei toiminut, nyt ei mun... nyt meni mun kuvailut pipariksi, että... Aina on parannettavaa, että ikinä ei ole niin kuin... Mikään video ja näin päin pois, elokuva ja näin, ei ole täydellinen. Aina on jotain korjattavaa, aina. Mikäs lujaa tällä voi ajaa? Tätä vielä vääntää. Kolmas vaihde. Pienennetään vähän. Nyt on vapaalla. Nostetaan se ja vedetään pakilla taaksepäin. Oho, siinähän jäi. Jostain syystä haukia. Täällä on vähän pehmiää tosiaan. Onko se neliveto nyt päällä? On. Täällä vähän katto, ettei vaan upota tänne. Eikä myös sillä lailla voi teitä. Niin mitenkään voi käydä sillä lailla. Aivan mahdotonta. Aivan mahdotonta. Toivottavasti nää menee nyt kärryille. Mä nyt luotan sen kärrykuskiin vähän liikaa. Ähki on vähän... Kärrykuski, kuka siinä on mutkaillu muuten tuossa pellolla? Kärrykuski, kun siellä on muuten mennyt. Ei ollut miten sattu. Ei nyt oikein kärrykuskilla homma hallussa. Homma hanskassa ja hanskat hukassa. Kärrykuski, hei, viittiks tulla tänne ne? Hello! Tänne näin. Toi tekee. No niin, sieltä kärrykuski kutsutaan tänne. Et tuu sitä pellon läpi. Varo vähän. Ei! Et sä voi tolleen ajaa. No niin, no oot ainakin nyt siinä sitten. Nyt sitten vähän iisisti kärrykuski, että siis niinku joku roti tohon täällä pellolla ajelemiseen. Come on! Ajelee täällä pellolla vaan niinku aivan muina miehin. Ihme touhua. Opettele olemaan! Vähän nyt klassi käy kovilla, vähän varmaan. Vähän lujaa tuloa tavaraa. Nyt on vähän ranskalaisia muinakin kuin... Eikö klassi on ranskalainen vehje? No. Mutta vähän muinakin kuin grilliltä. Noin. Laitaa sinne vaikka ykkösvaihde ihan vaan. Ja mitäs tästä rinki? Älä sitten uppua sen kärryn kanssa. Mä en tällä tuu vetämään teikäläistä. Siitä pakkia vaan ja... Hittäisessä... Pitäisikö meidän vetää tämä sillä lailla tota... Joo. Ja mä vedän muutenkin väärää peltoa. Piti sitä toista peltoa siihen tehtävään vetää. No ei kai siinä. Ei kai siinä ihan hyvin tämä näinkin. No nyt se kärrykuski sentään tuloo tähän. Arvasti sitten. Hyvä kun on automaattinen toi torvitouhu. Siellä on tyyli joku... Lähetin ja mulla on tässä vastaanotin tuossa torven päässä niinku magneetilla sinne vetää. En niin tiedä millä vetää, mutta aika kätevää kyllä. Aika kätevää millä tuo torvi siellä pysyy. Aika kätevää, pakko myöntää. Sieltä ylhäin ja tässä on paljon kaikkea muutakin tehtävää tässä pelissä kuin vain tätä. Tässä on kyntämistä ja kaikkea. Silloinhan mä vedin vaan parkouria ja silloinkin oli jo jotain ja nyt tähän on tullut paljon kaikkea lisää, niin mä voin kuvata tätä teille lisääkin, jos vain haluatte. Tämä on nyt niin kuin täysin Farming Simulatori voittaja mun kirjoilla, koska siis tää on jotenkin niin paljon parempi. Mä en siis
osaa sanoa oikein mitkä kaikki, mutta toki tässäkin pelissä on vielä hommaa, ettei tääkään täydellinen ole, ja varmaan mikään pelikään ole täydellinen. Mikään ei ikinä ole missään täydellinen, vai onko, no en tiedä, mutta ehkä ei. No niin, se täpelto on tyhjä, sä voit kuule jäädä sen trailerin kanssa sinne, painetaan tuosta pausea. Se saa jäädä sinne ja mennään tänne ja sitten kun ollaan tällä pellolla, niin... Sitten kun ollaan tällä pellolla, niin painetaan tuolta, että kutsu traileri. Se toi sitten. Dismiss trailer. Eikö sinä, ei! Ehkä sä nyt lähde pois. Voi paska. Minne meet? Hei! Tuu takas! Hyvä. Kai se tulla takas, koitahan ne vähän vetää. Mihinkä toi torni vini? Mihinkä mun tavara menee? Ei mihinkään. Voi... Kakkea. Sehän menee nyt sisälle sinne ja sinne jäi. Älä lähde sen trailerinkaan mihinkään. No, tää pitää harvestaa, en tiedä tosta trailerin. Ei tosta saa kutsuttua. Tuu takas. Tule tänne näin. Vai tuleeko toi toinen? Call trailer. Traileri nyt tänne. Pitääkö meidän mennä vähän lähemmäs tuota toista, saataisko me kutsuttua se? Nostetaan toi pöytä nyt ja sammutetaan toi huutamasta tosta. Saataisko me kutsuttua teikäläinen? Olis pitänyt tässä painaa toi resume trailer. Tuliskohan se nyt sitten siitä tänne meille tai toiselle pellolle? Tuliskohan se? No, ainakin tää yrittää pruutata. On tosta call trailer. Onks toi traileri nyt jotenkin ohjelmoitu tolle toiselle pellolle? Katotaas, mitä me nyt saadaan tässä aikaan. Elikkä hei, kärrykuski, tule tänne näin! No okei. Okay. Eiköhän tämä tehtävä on nähty. Vaihdetaas tehtävää. Hei! Kuski! Mihin kävit? Tuu äkkiä tänne näin. Tulee! Laitetaan muuten yö tänne. Tosta noin ja... Ja noin ja... Nyt F-stä valoa ja... Oliko... Mistä sai lisää valoa? Oliko L? Ja... Tänne näin! Pistäkää tekin valot päälle. Mistä sä meet? Tuu tänne pellolle. Voi näitä kärrykuskeja, kun eivät ne ymmärrä. Minne meet? Selvä. Ei kai siinä sitten. Kun ei voi tulla, niin antaa palaa vaan. Pistetään, annetaan luonnolle takaisin omansa. En tästä näe mitään. Toi L on vähän liikaa, näinkin näkee paremmin. Tää on niin paljon sumua muka. Ai, se oli ylhäällä tää koko touhu. Hupsis! Näin mä, se toimii tosiaan myös ylhäällä. Mä en tiedä mitä se nyt siinä pureskelee, mutta... Laitetaan alahan nyt pöytä ja... Okei. Nyt kärrykuskit! Tänne! Se lähti liikkeelle. Tulee pelastaja. Pelastaja. Otetaan ihan uusiksi. Laitetaan se... Tähän. Mihin se on? Joo. Sieltä se tulee. Onko ne meillä nyt ykkösvaihe? Ei näe vaihetta. No sieltä. Mitä tää nyt rouskuttaa? Koitetaan sammuttaa tää koko... Koko laitos nyt. Tuu nyt jo kärrykuski, no niin.
Sua on odoteltu tässä puoli päivää. Tai yökin jo kerkesi tulla, kun teikäläistä on odotettu. Noniin. Tässä se rouskuttamahan. Jokos nyt sitten trailerille menisi. No niin, hyvä. Sieltä homma toimii taas. Kyllä, näin se homma peli. Tää kärrykuski oli vähän vajaa. Yhtä vajaa kuin minäkin joskus. Kai meistä kaikki on joskus, ainakin minä. Tää on nyt tuoltakin, kun tuonne jäi noin paljon haukia, niin vähän karseen näköistä. En tiedä mitä se kärrykuski... Eikö niitä saa otettua? En olisi halunnut. Taas tää jäi rouskuttamaan ihmeellisesti. Tuohon tuolla. Kärrykuski, kuules Jos painaa Dismiss-trailer, niin saanko mä tulen takas? Lähes pois siitä mun edestä. Ei mun päälle! Varo nyt tullu. Sitten nyt kun se menee sinne, painetaan pause. Resume. Ja... Saisinko me takas vielä? Voitetaan saatasko me sinne puitua, jos me äkkiä vielä... Elinkö se menee? Joo. Ja kukaan ei oo ottamas kyytihin, voi jestä sentä. Hei, tosta saa. Tuleeko mulla nyt joku kuski tähän vai ei? No kuskit on nyt vähän vajaita, no. No se olis se tehtävä tehty ja X-ää ja... No X-ää mä en uskannut laittaa muuten mihinkään. Toiselle pellolle, se on kuule jo harvestettu. Se on jo kerätty. Tänne pöydälle jäi muuten vähän tavaraa ja tää nyt pistää tämän haittaaksi. Ei kai se. Peruspäivä. Se on kyllä, että tästä näkee kuinka työmies... Hei, siinä nyt on... Hetkonen, tästä kuvakulmasta on ja nyt ei. Eiku on siellä. Haittaaks se jos mä oon jo kerännyt tämän. Ei mulla äksää oo tosiaan näis missään. Oli näköjään jossain napissa. No hyvä. Olin laittanut. Tää laitos pitäis laittaa päälle ja... Nyt toi kärrykuski on siellä. Drive to the field. Ai seuraavakin pelto, niin kun se tuli valmiiksi. Vedetään tästä näin vaan. Pitäisikö nyt painaa call trailer? En tiedä kuka tähän tuloa. Sinne, okei. Okay. No mainiot. Joku mä voin ajaa. Joku sä oot hereillä kärrykuski. Homma toimii jo. Liikkuu. Onko tämä tulossa tänne? No. Sinne menee. Älä nyt pakohon lähde. Käänny jo. Pakilla. Tuu pakilla. Halo. No, ehkä se siitä. Näytetään sillä vähän mallia. Ja tuohonko pitää ajaa? Näin, ja sitten kerää. Tää nyt ei mene ihan oppikirjan mukaan, mutta haittaaks? Come on! No tehdään jotain muuta tehtävää. Tää on kakkatehtävä. Mä oon halunnutkaan tehdä. F7:stä tapahtui tuo. Quest. Cultivate field. Olisiko mitään? Missä se tehtävä on? Tuolla on suoraan. Pitää mennä. Mä menen tälle. Mä menen kultivoimaan, kun sä oot tollanen kakkapää. Sä oot tollanen kakkapää. Kakkakuski. No niin, mennään tälle. No ei vitsi, mä menen tästä jostain puskasta. Mistä napista tää taittuu? Ai jaa, okei, se taittumassa jo. No hyvä. Ei, tämäkö pelto pitää kultivoida? Tää näyttää kyllä harvestilta. Drive to the field. Ja millä koneella? Siis what the f... Cultivate field. What kind of earth is this? What the hell is this? What? Hug. Okei. Okay. I give up.
Tää ei oo oikee vehe tähän hommaan. Pitäskö se sammuttaa? Odota! Mä sammutan sut. Sammuksiin ja sitten tuolta käsijarru päälle. Ai valokki. F. Ei ku. What? Onko nyt? Onko nyt hyvä? No niin, se on siinä. Se on siinä. Se on hänessä. Se on hänessä. Missä se meidän raktori on, millä meidän pitäisi oikeasti tätä touhua tehdä? Ei, täällä menee pitkän matkan. Ei! Raska on työn raata ja joutuu juosta. Oh no! Odota auto! Minä tulen! Mä tarvitsen sieltä kuule koneen. Vai mistä kaukaa katsoa tuota karttaa, niin siinä on noita mustia länttiä. Mä en tiedä mitä ne on. Tää kartta ei oo aivan parhaiten tehty. Mä vaan nyt vähän oikaisen. Mihinkä tää näyttää tää meidän navigaattori? Voi jestas sen. Zoomataan nyt pihalle. Mihinkä se nyt näyttää? Mihinkä kauas? Tänne päin ja... Se näyttää ympyrää. Restart map, kiitos. Ai, mitä toi, miten toi nyt sai noin menemään? Shaibaksi, mä katson nopea kännykän, ettei tyyli niskään. Pitäis mennä varmahan puimahan, tai mennään varmahan puimahan. Elikkä Cultivate Field, olisiko mitään? Niin se on aktiivisena, mainiota. Missä on meidän kone siihen touhuun? No nyt on kartalla ainakin joku punainen merkki ja nyt on sen tää päivä. Siis tää niin näyttääks tää suoraan sille pellolle vai? A drive to the field. Niin että millä? Missä mun kultivaattori on? Missä mun traktori on? Kyllä mä sinne ajan, jos kerrot tätä millä. Se voisi auttaa meikäläistä hyvinkin paljon tässä asiassa. Se olisi aivan kiva. Se olisi kerta kaikkisen mahtavaa ja upeeta ja semmoista. Okei, otetaan se nyt ei-aktiiviseksi. Onko täällä joku tutorial slurri? Semmoisen voitais vetää. Aitaan vielä vähän paskaa tälle videolle. Sitten tää video ei ehkä olisi niin paska, kun ajetaan sitä pois sitä paskaa. No niin, semmonen stapelilla. Stapeli. Stapeli hammastiikeri. Traktori käytetty. Siis miksi pitää mennä vasemmalta puolelle? Kyllä mä ymmärrän, mutta siis en ymmärrä. Eli traktori päällä, onko siellä käsijarru päällä? On. Pakkia. Jaa, ei mennäkään. Ei nähnyt etupeen. Jaha! Niin joo, justiin. Okei, okay, sitäkin pitää vähän varoa. Okei. Okay. Nyt pakkia. Wop! Olisiko siinä? Guu. Joo. Nosta koukkuun, painaa. Ja sitten otetaan tuo. Elikkä pitääks mun ajaa tohon niinku pakilla vai... Katsotaan nyt vähän. Pitääks tähän niinku pakittaa tähän näin? Joo, varmahan. Okei. Okay. Hyppy. Okei. Okay. Sieltä vähän vaihdetta. Isommalle tää on tämmönen portaaton vehjen näköjää. Olisiko siitä pakilla? Mitään en näe, mutta... Ai tästä saa zoomilla näin niinku... Wide angle. Olisiko näin jotenkin hyvä? Nyt voisi olla sellainen aikas aito. Mä en nyt yhtään näe. Peilitkin on vähän. Tästä saa säädettyä ton ylemmän. Säädetään tota peiliä tosta niin, että me nähtäis sinne vähän. Näin, siitä vain on kuuta, niin se onneksi meni. No, sanotaan, että me hypättiin sinne hyvin siitä kivasti. Kivasti, upeasti, makeasti, mahtavasti. Sitten meidän pitää mennä sinne pellolle. Kuinka leviää tää yristelmä nyt sitten? Onko se kyyris meillä vai ei? On se. Ui, on niin korkea enemmänkin.
Ei ole leviä, mutta korkia on. Mutta vilkkua. Pitäis vilkuttaa oikealle, niin... En tiiä. Vilkuttaaks tää? Vilkuttaa, tosta kun vilkuttaa vasemmalla, sitten sen saa pois, kun painaa uudestaan. Okei. Ja nyt vilkuttaa oikealle. Oi, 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 oi. Täältä näin, ja sitten vilikku pois. Sitten vaihdetta lyödähän niitä pykälää isommalle. Jaksaa. Tai sinne laittaa yhdet valot tuohon noukalle kiinni näin. Siitä saa hyvää pikkukuvamatskua näin. Jos muistan ottaa. Siitä saadaan jonkin näköistä. Sitten... Niin, se pelto siellä... Eiku, mihinkähän pellolle nyt pitää ajaa? En oikein tiedä itekään. Tekis mieli vähän oikoa. Tää on nyt vähän laiska tolla C7:lla. Hana pohjassa ja kutosella. Vääntää. Eihän meillä oo edes... Eiku, meidän pitää mennä hakemaan vissiin. Ennen tota. Ei keriit. Käännykö vai meikö eteenpäin? Mä odotan. Jestas ku... Aja nyt... Mihinkä sä oot tulossa? Hullu kuski! Jestas sentään, kyllä täällä... osataan kans ajaa. Haloo! Valoja päälle! Follow player. Tältä saa säädettyä tuolta kartasta follow player. Saadaan vähän isommaksi tätä karttaa. Toi voisi olla aivan hyvä näinkin. Sitten saa välillä siirtää sieltä, jos tarvii. Siis tää on tosi kätevä, kun kontrollipohja, niin sä voit säätää niinku hiireellä tuolla menemähän. Ja aivan hyvä näin niinku yhden näytön touhuuksi jotenkin. Ja sitten näin niinku muutenkin, niin... Saa sitten näin hiirellä katteltua ympärille ja kaikkia. Voi kun tonne menee aikaa ajaa, että ei tota C7:llä oikein vähän. Pitää C6:lla mennä huudattaa jonkin aikaa, että tää vauhti nopeutuu. Se 22 vaan menee. Onko pokalaiska? Vilikku vissiin on päällä on. Ei sieltä ketään oo ennenkään tullut. Tuo meidän peili. Jaa, no on nyt aika hyvin että toi peili nyt on vähän miten sattuu, mutta... Sitä voitaiskin muuten säätää. Eiku meidän pitää kääntyä tonne. Mennään tästä seuraavasta. Säädetään tota peiliä tosta nopea. Mihinkä se nyt kääntyy? Tuohon se pitäisi olla. Sitten pitäisi saada vähän ylös. Siinä. Kuulen kyllä vilkun nyt joo. Sitten tota vilkku pois vissiin. Oho, nyt se vilkuttaa. Hupsi! Tänne pitää ajaa, mutta mihinkähän täällä? Pitää sitä karttaa nyt vähän lähemmäs kuitenkin. Okei, se pitää ajaa nyt toiselle puolelle. Olisi pitänyt mennä siitä ekasta. Täällä pitäisi pian näkyä sitten se keltainen merkki, kun tää on tutorial. No tuolahan se. Siellähän se. Ajellahan täällä näin. Siinä on. Ei, what? Se olikaan tässä. Kun tässä olisi tällainen täyttöpaikka. Joo, no siinähän se merkki. Joo, no niin siinä ollaan. By slurry. No niin nyt ollaan tässä. Paikka. Tässä käsijärvi päälle. No ja sitten... Täältä otetaan gaggelia sieltä ja täytetään. Siihen tulee kätevästi letku. Toimii. Enempää kuin ei tarvita. Otetaan nyt, jos tarvii enemmän. Ei sitä kuitenkaan kuulu niin hirveästi. Irti vaan ja drive to the field. Sekin näyttää olevan aika kaukana. Ai niin, se käsijärrä. No niin. Vähän huutaa noilla pienemmillä vaihteilla. Tulikohan tähän nyt painoa paljonkin lisää. Tuosta vilikkua. Mä en nyt näe, onko tossa auto on vähän kuollutta kulumaa tässä. Näköjään siinä oli, mutta onneksi vain toisella puolella.
Älkää tehkö noin oikeasti liikenteen. Meidänkin pitää mennä muuten tonne. Nää vilkku on päällä valmiiksi. No niin. Kyllä se siit, kun ohti laittaa pois sen edelliskerralla, kun käännyttiin. Tässä nyt pois, no niin. Kiihtyy, kiihtyy, jaksaa, näkee, kun kierrokset tuossakin kiihtyy. Äänestä nyt ei niinkään kuule. No vauhtikin kiihtyy tuossa pikkuhiljaa. Vähän saa kyllä huudattaa tätä Klaasia, Claessonia. Niin tää taida olla Claessonia, jos Claessoni on nyt nyykkärihin. Sieltä vaan isompaa vaihdetta peliin. Täällä tullaan. Kohta ollaan siinä pellolla vissiin. Se olisi tossa sitten niinku oikealla puolella. Siis onko se toi pelto, toi maissipelto? Vai mitä? Tää nyt vähän hyppyä näin. Joo! Ok. Ei kai siinä sitten. Käännetään sinne ja... Tää vähän pienempää vaihdet. Pykälää kehiin ja... Noni, Extrude Addon. Tuo X-säkin mulla oli tosiaan jossain, mutta... Noni, sieltä se leviää. Mut siis tää on valmis maissivelto tyyli. Tännekö me... No... Jos sä tahdot, niin... Tulen jouluksi kotiin, jos tää peli tahtoo, niin... Mulle valheesikin on tosi, jos sä tahdot, niin... Sieltä päälle ja... Siellä on hanat auki, ei muuta kuin... Matkaan lähden... Ajanko mä liian lujaa, vaikka se jää tommosia läikkyjä? What the... Tää on vähän muutenkin häjyn näköinen kasvusta ja tännekö pitää ajaa vielä lisää? Tää tänne pitää ajaa lietettä. Onks tässä sitten tota laajakulmanivelaksilla, jos mä vedän tästä? No toivotaan, että siinä on. On siellä. Näyttää, että olis. Säätääkö se sillä lailla, että sitten tonne keskelle meni, tai siis keskemmälle meni vähemmän, eikö tonne päin? Ja en tiedä, kummalle puolelle mä laitan webcamin, mutta kuitenkin, niin... Tuo mun kameran. Mut, no, ajetaan tähän nyt. Tää on pian näköjään valmis. Tää näyttää, että tää valmistuu. Fertilize, you're driving too fast. Okei. Tää ei jotenkin tunnu kivalta ajaa tässä näin vaan. Fertilize field. Kohta on fertilisoitu. Fertilisoitu. Oho, meneekö se vähän turhankin? Turhankin kaukana. No täällä on hyvä, kun täällä ei oo ojia ja näin päin pois, niin ei se niin haittaa. Disable in... Ja sitten ylös ja... Mikä se oli X? Olisiko toi X? Joo. Ja sitten kymppipellolle. Okei. Okay. Tässä pelissä löytyy kaiken näköistä. Tää on hyvä, kun tässä voi olla C4:lla, voi vaan lähteä. Periaatteessa ei tarvitse käyttää kuin C4 ja C5, C6. Pääsee aika hyvin. Sitten tuolle viereelle pelille, vaikka tää ei tullu edes valmiiksi. Tää peli on mun mielestä F:ssä jo nyt parempi. Siis eri lailla parempi kuin moni olettaisi. Tai uskoisin, että olettaisi. Tähänkään ei kyllä paljon tarvi ajaa näköjään. Elikkä seuraava homma oli auki ja sitten tosta ja sitten tosta ja sitten sen pitäisi mennä. Aueta ja mennä alahaan ja mennä päälle. Painoin kaikki on valmiiksi. Laskeutuuko se? Laskeutuu? Tuleeko sieltä tavaraa? Koitetaan. Kyllä. Eikö se tummu? Tuleeko sieltä tavaraa? Nyt lakkas tummasta. Joo. Elikkä kyllä sieltä tuloa. Joo. Noni. Kyllä. Vähän epätasaisesti, mutta... Tuloa, jaksaa, painaa. Nää maissit menee jotenkin niin hupaisesti tuohon. Siis... Nää nyt on niinku vain tutorialia, siis tässä pelissä on vielä hommaa, mutta mä voin tästä niinku näyttää, että tota... Tämä peli on jo mun mielestä hyvässä vaiheessa ja... Näin päin pois, että...
No, tosiaan tää on tuttu. Eikä sä nyt uppoa tää. Tää on vähän pehmiän täällä. No tota. Mistä mä saan nelivedon? Vilkut. Tuolla on neliveto. Nyt päällä vai ei? Mistä se tuon tietää sitten, että onko se päällä vai ei? Kun ei sitä näin. Nyt kyllä takarengat kuopii poka sen verran, että koetaan. Nyt se on varmaan pois päältä. Tuostakin saa. No niin, eli se oli varmaan päällä. No nyt on neliveto, nyt menee jotenkin paremmin. En edes kattonut, oliko se päällä, mutta nyt on ainakin. Siis noin maissit menee silleen pyörien tuossa. No niin, nyt menee varmaan kaksin kerrankin vähän. No, ajetaan tosiaan tätä vaan nyt näin niinku jotenkin ja... Tässä touhus ei nyt sillä lailla päätä eikä häntä. Et mä en tiedä ajaako ne oikeasti jotenkin niinku maissiin näin niinku lietittää. Näinpä. Nyt pitäisi ajaa taas seuraavalle pelolle. Kyllä mä osaan tämän homman. Lopetetaan tämä. Eiku tuolta ja näin ja... Vai itse asiassa, pitäisikö meidän lopettaa tämä video tältä osin? Jatkaa ensi videossa. Tosiaan, jos te haluatte, niin te voitte täältä vähän katsoa näitä questia, mitä kaikkia täällä voi siis tällä hetkellä tehdä. Täällä voi kyntää esimerkiksi. Mutta ensiksi pitää kultivoida tai tehdä tämä tehtävä, että voi tehdä tämän. Ja sitten, no kyntä mua niin kiinnostaa sitä, se voisi olla kans kivaa. Tuolla on tuo parkkoori sitten. No, mutta niin. Jättäkää ihmeessä kommenttia, tykkäsittekö videosta, mitä voisi parantaa, mitä mä tein tosi hyvin, että mikä teitä oikein peukkua ja... Mitä ensi osassa, ensi videossa, jos mä tätä vielä teen lisää? Enköhän tee? Metsi kiittää ja kuittaa. Se olisi moikka moi, moi moi. Nähdään ensi videossa. Morjes! Jos haluat jatkossakin nähdä muuta videota, niin paina tilaa. Ja ilmoitukset päälle soittokellon kuvasta. Niin tulee aina ilmoitus kännykkään, kun on uusi video julki.